Tähti taivas. Nyt. Aivan törkeän mainiota loppukesää, alkusyksyä, rakas kuuntelija. Tämä on Ursan Tähti taivas nyt -podcast. Tervetuloa mukaan taas kesätauon jälkeen. Tästä aina tuonne ensi vuoden huhtikuulle asti me taas täällä tarkastellaan kulloistakin kuukauden vaihteen taivasta ja tarjoillaan kuukauden kuumimmat vinkit kaikesta, mitä siellä voi nähdä. Tähtitaivaan asiantuntijana meillä toimii professori Markku Poutanen ja äänikäsittelyn on tehnyt audiotohtori Tomi Taskinen. Mä olen Ursan tiedottaja Anne Liljeström. No niin, tervetuloa taas virtuaalistudioon, Markku. Mitenkäs kesä meni? No kiitos kysymästä. Voisi sanoa, että ihan tavanomaisia uomia, tosin kyllä näitä isoja kansainvälisiä kokouksia, mitä yleensä järjestetään kesällä, keskikesällä, niin ne jäi pois. Eli tässä oli vähän enemmän sitten aikaa ja jopa tähti taivas oli, tai se mitä sieltä näkyy, niin sillä tavalla kun oli tämä hellejakso ja selkeä, niin kyllä tuli seurattua sitten vähän, että miten tämä pimeys siellä muuttuu kesän myötä ja kohti elokuuta, kun mentiin elokuussa sitten, niin alkoi näitä taivaan kohteita näkyä paremmin. Perseidit oli ihan hyvä tänä vuonna, oli sattu vielä selkeää sinne ja sillä tavalla oikein mainiot kelit, että ja yöpilviä jonkun verran, ehkä ei niin paljon kuin edellisenä vuonna, mutta ihan kivasti, että voi sanoa tämmöinen tyypillinen kesä, missä sitten aina illan myötä niin tuli myös tuonne taivaalle katseltua. Mä itse saalistelin useita bongaa satahaasteen ilmiöitä, ehkä ikimuistoisempana jotenkin fyysisimpänä kokemuksena oli tämmöinen ekstra kohteen kuin törmäyskraatterin bongaus. Mä pyöräilin tuon Lappajärven ympäri ja voin sanoa, että se kraatteri tuli nyt todella perusteellisesti bongatuksi. Mutta se, mikä siinä oli jotenkin mainiota, siellä on tämän alkuperäisen kraatterin reunavallia jäljellä kaakkoisrannalla. Siellä se kohoaa noin 100 metrin korkeuteen siellä järven pinnasta. Siellä on Lakeaharjun ja Pyhävuoren muodostama tämmöinen harjanne ja sit siellä on myös mahtavia jääkauden jättämiä jälkiä. Maasto oli aivan ihmeellistä. Mä hihkuin siellä varmaan tunnin yhteensä. Sitten Pyhävuoresta on jopa sanottu, että se on Pohjanmaan koli. Kun tuli kolillakin käytyä tänä kesänä, niin kyllä siinä oli jotain samaa, pakko myöntää. Mutta oli mainio bongailu kesä meikäläisellä. Mutta mennään itse asiaan. Syksyn tulonhan tietää siitä, että illat alkaa pimetä, niin kuin sanoitkin. No aamutkin tietysti alkaa pimetä, mutta sitä nyt ei huomaa ihan samalla tavalla, ellei nouse tosi aikaisin. Nyt eteläisessä Suomessa ensimmäinen tosi oikeasti pimeä yö, se koettiin jo elokuun alussa, mutta nyt syyskuussa Lapissakin yöt pimenee. Pimeydessähän on erilaisia määritelmiä, on nauttista hämärää, astronomista hämärää. Näin. Mitä nämä tarkoittaa ja miten pimeätä pitää olla, että on nyt niin kuin pimeää? No siinä oikeastaan se ensimmäinen pimeys tai hämärän määritelmä niin tulee jo siinä heti, kun aurinko laskee, niin puhutaan tämmöistä yhteiskunnallisesta hämärästä tai vanhalla nimellä porvarillinen hämärä. Silloin on vielä aurinkoon sen verran vähän taivarannan alapuolella, että esimerkiksi ulkona näkee tehdä töitä. Et ennen vanhaan, kun tämä oli sitten hyvin tärkeä ajanjakso vielä siinä, että ehdittiin todella tehdä vielä, ja varsinkin sanotaan näin loppukesästä alkusyksystä, niin sadonkorju oli yksi semmoinen. Tähän voidaan varmaan palata, kun puhutaan kuusta, niin tässä oli hyvä juttu siihen. Mutta juuri tämmöisiä ulkotöitä näkee tehdä, ja sitten kun se aurinko on tuossa noin 6 astetta suunnilleen taivarannan alapuolella, niin puhutaan sitten tästä nauttisesta hämärästä. Ja tämä liittyy taas merenkulkuun sillä tavalla, että silloin on jo riittävän hämärää tai riittävän pimeää, että kirkkaimmat tähdet näkyy. Mutta toisaalta on myös niin valoisaa vielä, että horisontti näkyy merellä, jolloin voitiin tehdä paikan määritystä esimerkiksi sitten sekstantilla. Pystyttiin mittaamaan tähtien korkeuksia. Ja tämä oli sillä, tästä tämä sitten saanut nimensä, että tätä voidaan sitten käyttää tällaiset. On kuitenkin aika hämärää, aika pimeätä, mutta nähdään vielä jotakin. Ja sitten pikkuhiljaa, kun se aurinko menee sinne noin 12 asteen alapuolelle taivaanrannasta, niin tulee yhä hämärämpää ja hämärämpää. Nähdään yhä enemmän ja enemmän niitä himmeitä tähtiä. Ja sitten kun se menee jonnekin tuonne noin 15-16 asteeseen, sitten voi sanoa, että nyt on jo sitten pimeä, eli siinä vaiheessa hämärät loppuu ja silloin kaikki, mitä
pystytään näkemään taivaalta tähtiä, himmetäkin kohteita, niin ne näkyy sitten siinä vaiheessa. Eli silloin voi sanoa, että on todella sitten pimeä ja on yö. Eli tämä olisi semmoinen, mitä tähti taivaan ainakin näitä niin kuin himmeimpiä, just linnunrataa vaikkapa ja näin, näitä kohteita havaitseva, niin haluaisi ikään kuin sen astronomisen hämärän, eli oikeastaan niin kuin pimeyden saavuttaa, niin onko siihen mitään nyrkkisääntöä, että miten pitkään vaikka nyt auringon laskusta pitää odottaa, että sitten on näin kunnolla pimeätä? No ihan hyvä nyrkkisääntö jo sen takia, että tämä riippuu vähän siitä leveysasteesta, missä havaintoja tehdään, mutta yhtä lailla myös vuoden ajasta. Että jos ihan äärimmilleen mennään tuonne jonnekin päivän tasaajalle tai trooppiselle alueelle, missä aurinko suurin piirtein tipahtaa kohti suoraan tuo taivaanrantaa vastaan, niin sehän menee noin 15 astetta tunnissa. Eli tunnin päästä siitä, kun aurinko laskee, niin on täysin pimeää. Tai sitten jos mennään tuonne napapiirille ja pohjoispuolelle, niin sehän viistää siellä pitkin taivaanrantaa, ties kuinka pitkään. Mutta sen on sanotaan nyrkkisääntö, että puolitoista tässä Suomen alueella, että tuommoinen puolitoista tuntia auringonlaskun jälkeen alkaa olla ihan kivasti hämärää ja pari tuntia auringonlaskun jälkeen niin rupeaa olemaan, ja varsinkin tähän aikaan vuodesta, niin voi sanoa, että pari tuntia auringonlaskun jälkeen niin on kyllä jo aika pimeätä, että se sitten pikkuhiljaa sitten vielä ehkä muuttuu, mutta että tämmöinen nyrkkisääntö, että puolitoista kaksi tuntia, niin esimerkiksi linnunrata rupeaa jo ihan hyvin näkymään. Aivan, eli edelleen tarvii suht myöhään valvoa vielä, mutta pikkuhiljaa kun mennään kohti talvea sitten, niin aina vaan varhemmin tulee sitten tämä niin sanottu riittävä pimeys. Ja nyt pakko taas mainostaa, jos siitä omasta lähiympäristöstä ei oikein tiedä, että mistä siellä nyt niin kuin kannattaisi tällaisia pimeitä havaintopaikkoja lähteä etsimään, koska sehän ei, havaintopaikan pimeys ei riipu pelkästään auringosta, vaan myöskin siitä, että miten siellä on sitten keinovalaistusta, onko vaikka kasvihuoneita lähettyvillä ja näin. Taivaanvahti havaintopalvelusta löytyy tämmöinen havaintopaikkakartta, jossa ei, se ei ole sillä lailla kattava kartta, että me toivotaan, että sinne yleisö lähettää vinkkejä ja näitä havaintopaikkoja sitten, että Ursan agentit eivät hiippaile pitkin Suomea etsimässä niitä pimeitä paikkoja. Toivoisin, että meillä sellaisia olisi, mutta ei ole. taivaanvahti.fi/havaintopaikat. Sieltä löytyy kartta ja sinne on vähän sitten koitettu arvioida sitä, että miten pimeä tämä kyseinen havaintopaikka oikein on. Voiko sieltä nähdä linnunradan vai ei? Eli vielä toistan, taivaanvahti.fi/havaintopaikat. Ja tosiaan nythän pimeyden määrä kasvaa kaikkein nopeimmin, kun sanoin tuossa alussa, että hyvää loppukesää, ja nythän todella eletään siis tähtitieteellistä loppukesää. Vielä ei ole tässä syyskuun alussa siinä mielessä syksy. 22.9. tapahtuu syyspäivän tasaus, ja silloin alkaa tähtitieteellinen syksy. Moni tykkää tietysti kesästä ja valaisuudesta, ja pimeässä on kyllä sitten toisaalta puolensa, ja nyt eletään aivan parasta aikaa nähdä meidän kotigalaksi linnunrata. Minkälaisia vinkkejä, Markku, sä antaisit heille, jotka linnunrataa haluaa etsiä taivaalta? No tuossahan oikeastaan jo äsken kerkisit sanoa tämän pimeän paikan. Ja tämä on oikeastaan melkein niin kuin tärkein tämän linnunradan kanssa, että se taustataivas on riittävän pimeä. Että jos avataan silloin, kun ei ole vielä kunnolla pimeää, tai sitten ollaan jossain kaupungin alueella, missä katuvalot ja kaikki muu valaistus sitten loistaa sinne taivaan, ei sitä linnunrata oikein näe, tai ehkä pikkasen näkee, mutta se on vasta sitten, kun mennään todella ihan siis kunnolla pimeään ja pimeään paikkaan, niin se on todella upean näköinen. Eli tähän kannattaa kyllä mun mielestä, ja varsinkin näin syksyllä, kun on tämä paras aika tässä linnunrataa katsella, niin todella uhrata se yksi iltayö ja etsiä semmoinen todella kunnollinen pimeä paikka. Ja tietysti sitten se kuu on tämä linnunradan katsojan, voisi sanoa, toinen harmin paikka, koska kuuhan tietysti heti, kun se on taivaanrannan yläpuolella, se valaisee sitä taivasta. Eli nyt kannattaa sitten kalenterista katsoa, että koska on se uusi kuu. Ja oikeastaan nyt jos tätä syyskuuta katsoo ja syyskuuta ajattelee, niin se on oikeastaan tästä heti syyskuun ensimmäiseltä viikolta, niin tuonne mennään, no syyskuun toinen viikko vielä käytännössä,
vähän myöhemmin illalla, vaikka se kuu rupeaa siellä kasvamaan, niin tämä syyskuun alkupuoli on nyt se paras aika tässä kuussa. Ja sitten tietysti kun mennään tuonne lokakuun puolelle, se on suunnilleen sama aika, että lokakuun alkupuolta, mutta tässä syyskuussa niin juuri nyt kuun alkupuoli. Joo, tämähän on sitten syyskuun vielä siinä mielessä mukavampi aika havaita linnunrataa kuin lokakuu, että säät on keskimäärin parempia, koska mitä mennään tuonne lokamarraskuulle, niin sittenhän alkaa jo olla merkittävästi pilvisempää ja sateisempaa usein. Tietysti sehän aina vaihtelee sitten vuodesta toiseen ja paikkakunnittain, mutta kyllä jos ollaan tuossa uuden kuun kieppeillä, on niin kuin selkeätä tulossa, niin se kannattaa hyödyntää. Mutta minkä takia just syyskuu tai syksy on nyt parasta aikaa havaita linnunrataa? Onko se säästä johtuva juttu vai jostain muusta? No siinä on oikeastaan useampikin syy. Sää on tietysti yksi asia. Eli tavallaan nyt vaikka syksyllä rupeaa näitä sateita tulemaan ja on pilvistä ja muuta, mutta silloin kun selkenee, niin aika usein ilma on hyvin puhdasta, varsinkin sateiden jäljiltä, niin siellä on vähän pölyä, siellä on vähän mitään muuta. Ja kun on vähän jo viileämpää, niin esimerkiksi tämmöinen usva ja utu, niin niitäkin on vähemmän silloin, kun tulee kunnolla selkeä. Eli tavallaan niin kun tämä ilmakehän läpinäkyvyys voi olla todella hyvää syksyllä. Mutta sitten toinen liittyy ihan tähän linnunrataan itseensä, tai oikeastaan maan asentoon ja maan pyörimiseen sillä tavalla, että tässä syksyiltoina niin se linnunrata on sillä tavalla kivassa asennossa, että se menee tuosta ihan poikki koko taivaan pään yli, niin se on myös sillä tavalla helppo havaita sitten, että siinä se linnunradan asento on kiva siellä taivaalla ja näkyy niin paljon kuin sitä pystyy täältä näkemään. Ja sitten oikeastaan vielä kolmas asia, joka tähän liittyy, on se, ja varsinkin vähän myöhemmin syksyllä, kun alkaa lehdet pudota puista, on märkää, kaikki on mustaa ympärillä, niin tämä hajavalon määrä, mitä tulee maisemasta muuten, niin se on myös vähäisimmillään. Eli oikeastaan kaikki nämä asiat, niin ne sitten vaikuttaa siihen samaan suuntaan, että syksy on se aika, jolloin linnunrata kannattaa katsella. No niin, hyvä, jotain hyvää siitä pimeydestä ja märkyydestäkin. Jatketaan vielä kuun parissa. Jos nyt haluaisi opetella tuntemaan nämä kuun niin sanotut meret nimeltä, eli ne vähän tummemmat läiskät siinä kuun pinnassa, vettähän siellä ei lainehdi, vaan nämä meret tai maarealueet on tällaisia basalttitasankoja, mutta mistä kannattaisi aloittaa? Pitääkö odottaa täysikuuta vai mitä? No oikeastaan ei kannata odottaa sitä täysikuuta, koska täyden kuun aikana niin ne kuun piirteet vähän latistuu, koska aurinko paistaa silloin kohti suoraan sinne pintaan ja kaikki varjot katoaa. Eli se on aika semmoinen piirteetön. Toki kyllähän nämä vaalemmat ja tummemmat alueet yhtä lailla erottuu, mutta ja varsinkin jos kiikarilla tai pienellä kaukoputkella katsoo, niin ne on silloin kun ollaan tässä ensimmäisessä neljänneksessä tai silloin kun ei olla täyden kuun aikana, niin ne pinnanpiirteet näkyy paremmin, mutta toki paljon silmin, niin kyllähän sieltä nämä isot merialueet erottuu. Yksinkertainen kuukartta vaan käteen ja katsoo, mikä on mitäkin, ja sitten bongaan ja sieltä kuun pinnalta, mikäs tämä oli ja miltäs tämä näyttää. Ja sitten kiikarit on ihan hyvä apuväline kuun katsomisessa. Se helpottaa jo kovasti ja nämä piirteet näkyy paljon paremmin. Jopa ehkä isompia kraattereita voi näkyä, mutta paljon silmin niin yllättävän paljon sieltä kuusta näkee, kun kuukartan avulla rupeaa sitten niitä paikkoja tutkimaan. Täysikuussa on tietysti se, että se kuu näkyy, se meille näkyvä puolisko, ja kuuhan kääntää aina saman puolen itsestään meitä kohti, eli me ei koskaan nähdä sinne kuun etäpuolelle, ellei sitten jostain luotaimesta käsin. Mutta täysikuu on hyvin kirkas, se voi olla ikävääkin katsoa sitä, että sitähän voi laittaa melkein aurinkolasit päähän sitten täysikuuta katsoessa. Kyllä, ja varsinkin sitten, jos sitä katsoo kiikarin tai kaukoputkin läpi, niin kyllähän siinä se hämärä ja pimeä näkö vähäksi aikaa silmästä menee, että sitten taas joutuu odottamaan, että silmät mukautuu siihen pimeään muuten, että kyllä se todella kirkashan se on sitten verrattuna kaikkiin muihin taivaan kohteisiin. Eli ehkä melkein puolikuuta, kasvavaa ja vähenevää puolikuuta, niin pienemmissä annoksissa opetella sitä kuun pinnan muotoja sitten. Kyllä, ja sitten varsinkin silloin, kun se kuu näkyy sirppinen, niin siinähän näkyy myös sitten maatamo, eli se pimeä puoli, niin se
hyvin himmeästi näkyy ne kuun piirteet siellä, ja se johtuu ihan siitä, että maasta heijastuu valoa sinne kuuhun, ja se valaisee sen verran, että me nähdään tämmöinen, mutta sitten kun se kuu lähestyy puolikuuta, niin ei me sitä enää eroteta sitä maatamoa sieltä, että se on silloin, kun tämä kuu näkyy kapeana sirppinen, joskus se näkyy todella kivasti ja kirkkaana, ja yllättävän kirkkaanakin tämä maatamopuoli siellä. Bongan satahaasteessa yksi näistä kohteista, mitä kannustetaan havaitsemaan, on tämmöinen mahdollisimman kapea kuun sirppi, mutta syksy taitaa olla siihen itse asiassa aika huonoa aikaa. No ainakin sanotaan, että ei parasta aikaa, mutta kyllähän se silloin, kun se sirppi on hyvin kapea, niin onhan se kuu vielä noin kohtuullisesti tulla näkyvissä, että sitten se rupeaa painumaan alemmas ja alemmas, kun mennään kohti puolikuuta ja mennään kohti täyttä kuuta, että ihan se kapea sirppi vielä kyllä sieltä varmasti löytyy sitten, mutta toki alkukesä ja kevät on sitä parempaa aikaa tähän, mutta voi yrittää, ei se mahdotonta ole. Ja varsinkin, jos sattuu todella semmoinen selkeä ilta, että aurinko laskee ja sitten katsoo kalenterista, no nyt se kuu on päivän tai kahden vanha, niin kyllä se sieltä matalalta sitten auringonlaskusuunnalta pitäisi löytyä. Joo. Linnunratahan ei ole ainoa tämmöinen taivaalta paljainsilmin löytyvä galaksi. Siellä on myöskin meidän naapurigalaksi Andromeda. Mitenkäs sitä kannattaisi lähteä saalistamaan? Kyllähän se Andromedakin paljaan silmin näkyy, ja oikeastaan se näkyy yllättävän hyvin, kun sen tietää, missä se on. Ja siihen auttaa sitten tähtikartta, että tähtikartasta katsoo, ja siellä joutuu sitten vähän opettelemaan niitä maisemia, että löytää Pegasus-neliön ja löytää Andromedaan sieltä, ja sitten hyppelee niiden kirkkaampien tähtien kautta sieltä tunnetusta kohdasta sinne, missä se Andromedan galaksi pitäisi olla, ja kyllä se sieltä sitten näkyy, jos sitä voi yrittää vähän syrjäsilmälläkin katsoa, että se silloin ehkä pikkasen kirkkaampana näkyy, kun että katsoo ihan suoraan. Että tämä on semmoinen tekniikka, mitä harrastajat aika usein käyttää himmeiden kohteiden löytämiseen, mutta ei se mikään mahdoton ole. Omasta kokemusta toki silloin, kun oli vähän nuorempia silmät pirteimmät, niin on bussia odotellessa Helsingin rautatieasemalla katsellut Andromedan galaksia, että ei se välttämättä ihan pimeätä paikkaa tarvi, mutta käytännössä niin mieluummin pimeällä paikalla kuin siellä rautatieasemalla. Mihin tämä perustuu, tämä syrjäsilmällä katsominen? Se perustuu kai siihen, että silmän nämä solut on sitten herkempiä pikkasen sen tarkkan näön ulkopuolella. Ja silloin, kun sitä katsotaan sitten vähän syrjäsilmällä, tavallaan se valo tulee sitten sinne, ja me nähdään vähän himmempiä kohteita, mutta siinä on juuri se ongelma, että se on sen tarkkanäköalueen ulkopuolella, että se ehkä näkyy juuri tuommoisena, mutta sitten kun me ruvetaan katsomaan, niin silloinhan sitä kohdetta itseään, niin silmät ikään kuin väkisin kääntyy siihen, että nyt katsotaan suoraan siihen, ja silloin se ei ole ihan niin herkkä se kohta siellä, missä on tämä tarkimman näin alue, että tähän tämä perustuu, mutta toki sitten kiikareita voi yrittää käyttää siinä, mutta kaukoputki ei enää, no kaukoputkikin paljaan silmin, kyllä se jonkun verran ehkä auttaa, jos on pieni suurennus, mutta sehän näkyy ihan hienosti sitten jo valokuvissa, että jopa melkein kännykkäkameralla nykyään, kun ottaa semmoisen, missä näkyy himmeitä tähtiä, niin kyllä se Andromeda, kun tietää, mistä kohtaa se sitten löytää, niin kyllä se tuhru sieltä kuvasta yleensä näkyy, että sillä tavalla se on aika helppo myös paikallistaa, jos valokuvaa sinne suuntaan. Mutta se ei suoranaisesti hyppää sieltä taivaalta silmään sitä, se on mahdollista olla huomaamatta. Ei erittäin helposti mahdollista, ei se tosiaan se täytyy, sanotaan niin, että täytyy tietää mitä katsoo, että sen löytää, että vahingossa sen näkeminen voi olla aika epätodennäköistä, että eihän meillä ole kuin tämä Andromedan galaksi, sen kolmion galaksi Messier 33, mitkä voi paljaan silmin nähdä, ja sen 33:senkin, niin se vaatii kyllä todella hyvää näköä ja hyviä olosuhteita, mutta Andromeda kyllä näkyy ihan sanotaan, voisin sanoa, että normaali silmillä normaali olosuhteissa, kun osaa oikeaan paikkaan katsoa, niin kyllä se pitäisi näkyä. Ja kyllä se itse asiassa, sit jos on ihan oikeasti pimeä taivas, niin kyllä sen huomaa vahingossa. Mulla on kerran käynyt näin, että olin tosi pimeissä olosuhteissa ja muuten vaan katselin taivaalle. En erikseen ajatellut Andromedaa sieltä etsivän ja yhtäkkiä vaan silleen, että hetkinen, eikös toi ole Andromeda? No, vahinkoja sattuu. Vahinkoja sattuu, joo. Ja Linnunrata ja Andromedahan on vaan tällaisia nyt tässä himmeempiä yksityiskohtia. Vähän tällaisella laajemmalla syyskuun tähtitaivaalla, tämä taustanäyttämö. Katsotaan vähän sitä, minkälainen on syyskuun tähtitaivas, mitä siellä näkyy.
Joo, tämä syyskuun tähtitaivassa, voi sanoa, että tämä on niin kuin useimmille se tutuin, koska tässä on semmoinen hauska optinen illuusio, että tämä taivas näyttää suunnilleen samannäköiseltä koko syksyn aina, kun tulee pimeää. Ja tämä johtuu ihan siitä, että vaikka se tähtitaivas on samassa asennossa aina 4 minuuttia aikaisemmin kuin edellisenä iltana, niin pimeys myös tulee suunnilleen sen 4 minuuttia aikaisemmin, ja tämä juuri luo sen illuusion siitä, että tämä syystaivas on muuttumaton. Eihän siellä mitään semmoisia todella kirkkaita, hienoja, upeita kohteita samalla tavalla ole kuin keskitalven taivaalla, mutta kyllähän siellä, jos katsotaan ihan suoraan, melkein suoraan ylös, niin siellä on Lyran Vega ja Joutsenen Deneb, nämä 2 kirkasta tähtiä, ja niistä alas etelän suuntaan niin on sitten vielä Kotkan altaar. Eli nämä 3 tähteä muodostaa tämän ison kesäkolmion nimellä tunnetun kuvion, joka käytännössä se näkyy koko kesän, nämä 3 kirkasta tähteä. Ja lännen suunnalla sitten Arcturus on myös se, joka näkyy heti, kun alkaa hämärää tulla, niin Arcturus loistaa siellä. Ja sitten tosiaan niin pohjoisessa siellä isokarhun tähdistö, eli Otava, joka on osa sitä Otava-lymyä siellä pohjoisessa, että jos sinne suuntaan on hyvä näkyvyys ja alkaa olla pimeää, niin se näkyy sieltä. Ja sitten toki tietysti, kun alkaa hämärämpää ja pimeämpää tulla, niin linnunrata pikkuhiljaa menee siellä aika suoraan pään päällä, niin vähän tuonne koillisen suuntaan on tuplaveen näköinen Kassiopeia ja Perseoksen tähdistön vieressä, jonka suunnalta nämä elokuun kuuluisat Perseidien tähdenlennot tulee. Ja oikeastaan näitä syksyn kuvia on sillä tavalla hauska opetella, että kun ei ole vielä niin kylmä. Ja sitten varsinkin, jos on pikkasen vaaleampi taivas, niin sieltä näkyy vain ne kirkkaimmat tähdet. Ei muuta kuin tähtikartta käteen ja opettelemaan. Sieltä löytyy ihan kivasti nyt. Ja itse asiassa kesäkolmiotahan voi käyttää hyödyksi sen linnunradan bongaamisessa, jos ollaan vähän vähemmän pimeällä seudulla. Niin kun etsii sieltä ensin sen kesäkolmion, niin linnunrata kulkee siitä ikään kuin kesäkolmion läpi. Että se voi auttaa. Joo, kyllä. Siellähän tosiaan, mitä mä äsken sanoin, tätä Perseus, Kassiopeia, Joutsen ja Kotka, niin nämä on kaikki siinä, minkä läpi tämä linnunrata näyttää menevän. Kyllä. Mitä planeettoja nyt on näkyvissä? No siellä on oikeastaan, voisi sanoa, että Jupiter on nyt se syksyn planeetta. Eli Jupiter näkyy oikein kivasti. Ja se on nyt oppositiossa vastapäätä aurinkoa tässä tämän kuun aikana, ja pikkuhiljaa sitten tuossa kohti joulua mentäessä se näkyy yhä aikaisemmin ja aikaisemmin tuolla etelän suunnalla. Ei kauhean korkealle nouse, mutta kuitenkin niin, että se, kun se on niin kirkas, sehän on Venuksen jälkeen se kirkkain planeetta tai kirkkain kohde taivaalla sitten, niin se ei sitä voi olla huomaamatta. Multa jo on ehditty kysyä tässä nyt jo loppukesän aika, mikä se on siellä etelässä se kirkas. No se on Jupiter. Ja sitten toinen, mikä ei ole läheskään yhtä kirkas, vähän jää alemmas ja matalammalle Jupiterin tuonne länsipuolelle, tai niin kuin tältä katsottuna oikealle Jupiterista, on Saturnus-planeetta. Eli nämä 2 näkyy siellä nyt ilta- ja iltayön ja yön taivaalla. Mutta siihen se oikeastaan melkein jääkin, koska sitten Mars on auringon suunnalla, ei se näy. Venus noin teoriassa näkyy, mutta se jää niin alas iltataivaalla, että ei me sitä täältä Suomesta käsin, niin varmaankaan nähdä. Merkurius, ei sitäkään näe, että tässä syksyn mittaista myöhempinä aikoina, niin Merkuriusta voi nähdä, mutta että tässä ne oli, että ei oikeastaan sitten näitä paljon silmin näkyviä, niin tällä hetkellä nämä jää tähän Jupiteriin ja Saturnukseen. Toisaalta hyvä puoli siinä on se, että no Saturnus löytyy sitten Jupiterin avulla verraten helposti, koska ne on varsin lähekkäin taivaalla, ja kun sen helpon Jupiterin löytää sieltä, niin sitten sen avulla voi lähteä saalistamaan sitä Saturnusta siitä oikealta puolelta. Ja sitten tietysti se, että ne ei ole esimerkiksi aamutaivaalla, vaan eikö ne ole suunnilleen etelässä keskiyön aikaan, että, ja näkyvissä sitten, kun on kunnolla pimeätä, niin jo. Joo, näin on, koska se on kuitenkin ne on niin matalalla, että ne laskee jo sitten tuolla aamuyöllä. Että tällä hetkellä se on sun, voi sanoa, että noin keskiyöllä ne on etelässä, ja vähän keskiyön jälkeen sitten on se paras aika
katsoa niitä. Ja oikeastaan mitä mä tuossa elokuun loppupuolella katselin, ihan makuuhuoneen ikkunasta katselin vaan, että hyvin se Jupiter näkyy, niin ei siellä etelässä oikeastaan muuta tuommoisissa olosuhteissa näy kuin se Jupiter ja sitten se paljon himmeämpi Saturnus, että ei siellä sellaisia hämäystähtiä oikeastaan ole, mihin tuon Saturnuksen voisi sotkea tällä hetkellä. Totta, siellä ei ole mitään kauhean kirkkaita tähtiä. Ja se... joo, siinä on tuo Kauriin tähdistössähän nämä taitaa molemmat olla tällä hetkellä, ja Kaurissa on tämmöinen aika himmeä tähtikuvio, että eipä siellä mitään semmoisia matalalla etelässä nyt ole, mihin nämä voisi sitten sekoittaa ainakaan Saturnusta. Joo. Hyvä. No, Perseidit on mainittukin tässä jo aikaisemmin, ja ne oli tuossa elokuussa tähdenlentoparvena, mutta nyt jos Perseidien katsomisesta, tai jos ne peräti menivät sivusuun ja jäi tämmöinen tähdenlentonälkä, niin mitenkäs sitä kannattaisi syyskuussa lääkitä? Joo, siinähän on ihan tässä syyskuun alussa heti, jos joku tätä podcastia ehtii kuuntelemaan ennen kuin tämä mennä hurahtaa, tämä Aurigidien meteoriparve, mikä on ihan kuun vaihteessa, eli elokuun ja syyskuun vaihtuessa siinä keskiyöllä on ennustettu tämmöinen aktiivisuusmaksimi, niin muuten sitten voi sanoa, että näitä tämmöisiä satunnaisia tähdenlentoja, toki niitä näkyy koko ajan, ehkä voisi sanoa, että tämmöinen tämän syyspäivän tasauksen aikoihin ehkä noin teoreettinen maksimi näiden satunnaisten tähdenlentojen osalta, ja ennen kaikkea sitten jos siinä tässä kuun alkupuolella katsoo, kun on vielä kuu taivaanrannan alla tai hyvin pienenä, että se ei valaise taivasta, niin paras aika katsoa. Ja sitten kun mennään loppukuuta kohti, niin tietysti kuu alkaa siellä häiritä. Mutta tässä ei oikeastaan nyt tämän syyskuun aikana sitten mitään semmoisia isoja ja hienoja odotettavissa olevia tähdenlentoparvia muita olekaan. Mutta tosiaan ideaan tässä on se, että minä tahansa riittävän pimeänä yönä, jos ei kuu ole taivaalla ja menee sinne ja katsoo vaan riittävän pitkään taivaalla, niin tähdenlentoja kyllä näkee. Et se ei ole mitenkään, että nämä tähdenlentoparvet olisi ainoa aika, milloin tähdenlentoja ylipäätään voi nähdä. Joo, siinä vaan tietysti se vaatii sitten kärsivällisyyttä, että niitä on ehkä muutama kappale tunnissa, mitä keskimäärin näkyy. Ja sitten tietysti se, että kuinka hyvin just juuri sillä hetkellä osuu juuri siihen suuntaan katsomaan, kun se tähdenlento mennä vilahtaa. Mutta toisaalta taas sitten juuri tämä syyskuu voi sanoa, että on semmoinen, ja ehkä vielä lokakuukin sillä tavalla semmoista aikaa, että ei ole niin kylmä. On sillä tavalla lämmintä, että siellä ulkona tarkenee olla, että on paljon inhimillisempää toimintaa, kun sitten talvipakkasella seisotaan sitten jossain 20 asteen pakkasessa ja yritetään katsoa tähdenlentoja, niin se vaatii jo paljon enemmän sitten tämmöistä harrastanisuutta, mutta että tämä syyskuu on sillä tavalla ihan kiva aika mennä ulos, katsoa tähtitaivasta silloin, kun ei ole vielä täysin pimeitä, että juuri tämän nauttisen hämärän aikana, niin siellä näkyy myös paljon satelliitteja. No niitähän ei tähdenlentoihin sitten voi sekoittaa, että ne menee hitaasti tuolla taivaan kannen poikki, mutta niitäkin näkee paljon, että satelliiteilla voi aloittaa ja sitten kun niitä siellä seuraa, niin siitä voi mennä vilahtaa tähdenlentokin jossain vaiheessa. Niin, sellaista mukavaa leppoisaa puuhaa, missä vaaditaan oikeastaan vaan se, että on riittävästi päällä, eikä kova kiire minnekään, mitään havaintovälineitä, silmiä kummempia ei tarvita siinä. Mutta tässä mainitsit lyhyesti jo Aurigidit, niistä voisi mainita vähän lisää. Aurigidit on siis normaalisti, ne näkyy joka vuosi, mutta se on hyvin vaatimaton tähdenlentoparvi, niin vaatimaton, että parhaimmillaankin sieltä tulee tunnissa ehkä niin kuin 5 tähdenlentoa, mutta nyt on ennustettu tälle vuodelle tämmöinen poikkeava runsastuminen niissä, eli tuossa tiistain ja keskiviikon välisenä yönä 31.8.–1.9. heti puolen yön jälkeen on tämmöinen, no sitä ei nyt tarkkaan voi sanoa, mutta puhutaan korkeintaan siis 10 minuuteista, ehkäpä 20 minuuttia, jolloin odotetaan, että niitä tulee suunnilleen yhtä paljon kuin Perseidien maksimin aikana. Ja tämä onkin tämmöinen vähän jännempi
jännempi tilanne, tämä ei toistu joka vuosi ollenkaan, vaan aurigideilla on tämmöinen niin kuin tiettyinä vuosina havaittu, että on tämmöisiä lyhyitä runsastumisia. Ja nyt semmoinen on sitten ennustettu, että tapahtuu tänäkin vuonna. Markku, mitä siinä tällaisessa, miksi tällaisia poikkeusrunnastumisia voi tapahtua tähdenlentoparvissa? Tämä johtuu siitä, että kun maa kulkee sitten tämmöisen soravanaan poikki, mikä on jäänyt jälkeen esimerkiksi jostain kometasta, niin siellä tämä tavara ei ole jakautunut tasaisesti sitten tänne pitkin sitä rataa, vaan siellä on tämmöisiä tiheämpiä klönttejä. Ja sitten aina silloin tällöin niin maa osuu kulkemaan tämmöisen tihentymän läpi. Ja nyt esimerkiksi tässä tapauksessa tämä tihentymä on hyvin pieni, niin että se maa mennä hurahtaa siitä sitten puolessa tunnissa läpi. Ja me ei sitten nähdä näitä runsaampia tähdenlentoja ennen sitä eikä sen jälkeen. Se varsinainen vana on sitten vähän leveämpi, että siellä sitten kestää useampia päiviä, että mennään siitä kokonaan läpi. Ihan niin kuin Perseidelläkin, se oli melkein, voisi sanoa, että pari viikkoa se aika, jolloin niitä kivensiruja siellä sitten maahan osuu, mutta tässä tosiaan se on hyvin pieni ja pienialainen tämä möykky, minkä läpi me kuljetaan, mistä sitten tulee se runsaampi tähdenlentojen määrä. Eihän tämäkään mikään varsinainen hurja tähtisade ole, mutta kuitenkin niin tämä on tämmöinen, jos on tilaisuus, niin voi sen puoli tuntia, tunnin siinä puolen yön seutuvilla ja sen jälkeen katsoa ja seurata, koska nämä on kuitenkin sillä tavalla harvinaisia, että eihän tätä todella näy kuin silloin tällöin. Ja on mielenkiintoista tosiaan myös seurata sitä, että kuinka hyvin tämä ennuste pitää paikkansa. Kyllä se aika ihmeellinen on, että pystytään tällä tavalla niin kuin tämän tyyppistä asiaa ennustamaan ihan, voisi sanoa, melkein vuosia etukäteen jo tiedetään, että nyt tänä vuonna voi olla odotettavissa tämmöinen, mutta aina se vähän jännittää, että kuinka hyvin se ennuste pitää paikkansa. Eli tosiaan, jos tuo yö 31.8.–1.9. on sopivan selkeä ja on joku pimeä havaintopaikka tiedossa, niin sinne vaan. Siellä vähän kuu kyllä haittaa näiden näkymistä, mutta sille nyt ei voi mitään. Kyllä siellä ne kirkkaimmat tähdenlennot näkyy ja ainakin tämä on semmoinen, että se on se parikymmentä minuuttia tai mitä se nyt sitten kestääkään, että sitä pidempään sitten ei tarvitse, ellei sitten näin muuten jää siihen taivaan lumoihin. Tähdenlennot, nehän on itse asiassa ilmakehän ilmiöitä, että meille tulee avaruudesta, aurinkokunnasta tällaista pientä soraa ja murua ja hiekanjyvä tyyppistä asiaa, niin joka sitten hehkuu ilmakehässä siinä, niin mitäs muuta ilmakehässä voi syyskuussa näkyä? No kyllähän siellä voi sanoa, että revon tulee, on se klassinen, mitä sanotaan, että syyskuussa ja syksyllä nimenomaan tässä syyspäivän tasauksen tienolla niin on tämmöinen revontulten esiintymisessä maksimi noin kuin vuosittain. Toki tähän riippuu valtavasti auringon aktiivisuudesta, että me ollaan vasta menossa sitä auringon maksimia kohti, että ei vielä sillä tavalla, mutta tilastollisesti tämä syksy on parasta aikaa revontulien katsomiseen. No sitten löytyy kaikenlaisia kangastuksia ilmakehän ilmiönä, koska alkaa tulla lämpötilaeroja maanpinnan tai vedenpinnan ja ilman välillä. Sumua alkaa esiintyä, erinäköisiä sumuilmiöitä, sumukaaria, sumuita vastaavia. No tietysti sateenkaaria yhtä lailla, jos sattuu tämmöisiä sopivia sadekuureja ja aurinko paistaa välillä. Niin tämän tyyppiset ilmakehän ilmiöt voi olla tämmöistä aika tyypillistä syksyä. Se revontulijahan on esiintynyt jo eteläisessä Suomessa elokuussakin nyt tänä vuonna, mutta ja sen niin kuin sanoit, että nyt ollaan vasta menossa sitä auringon magneettista maksimia kohti tässä, niin kyllä sen huomaa sen auringon piristymisen jo siitä, että viime vuonna 2020 yli puolet sen vuoden päivistä oli sellaisia, että auringon pinnalla ei näkynyt yhtään auringonpilkkuja. Ja tänä vuonna tähän asti pilkuttomia päiviä on ollut enää neljännes. Ja auringonpilkut on tämmöinen näkyvä merkki auringon magneettisesta aktiivisuudesta. Eli näiden pilkkujen runsastuminen on tämmöinen selvä merkki auringon magneettikentän voimistumisesta. Ja sitä taas tarvitaan sit siihen, että revontulia voi näkyä eteläisessä Suomessa. Sitten pohjoisessa Suomessa reposiahan näkyy auringon aktiivisuudesta riippumatta.
Ja auringon magneettinen aktiivisuus, se elää noin 11 vuoden mittaista sykliä, eli tässä on aivan normaalista tällaisesta jaksollisesta toiminnasta kyse, että välillä se menee, niin kuin magneettinen aktiivisuus menee minimiin ja sitten kasvaa taas 11 vuodessa ja sitten taas laskee siitä ja näin. Nykyisten ennusteiden mukaan auringon tämä uusi magneettinen sykli on voimakkaimmillaan vuonna 2025, ja näin ollen nyt sitten muutamia vuosia tässä kestää vielä, että näyttäviäkin revontulia on todennäköisempää nähdä eteläisessä Suomessa. Mutta revontulistahan ei tosiaan koskaan tiedä siinä mielessä, että voimakkaitakin reposia voi siis periaatteessa näkyä milloin vain, mutta se on paljon epätodennäköisempää, kun aurinko on vielä tällaisessa suht hiljaisessa magneettisuutensa vaiheessa. Mutta jos nyt olisi reposia syyskuussa tarjolla, ja kuten sanoit, niin syyspäivän tasauksen kieppeillä on tämmöinen tilastollinen runsastuminen niissä, niin miten niistä voisi saada ennakkotietoa? Mistä kannattaa etsiä vinkkejä siitä, että nyt voisi olla revontulia nähtävissä? Ainakin tämä Ilmatieteen laitoksellahan on tämmöinen avaruussääennuste, missä ennustetaan myös sitten, oliko se seuraavalle 3 päivälle jonkinnäköinen aktiivisuusennuste siinä, että revontulia voi näkyä todennäköisesti tai näkyy melko varmasti, riippuen juuri siitä, että mitä auringon aktiivisuudessa on tapahtunut. Meillähän on semmoinen 2-3 päivää siinä aikaa arvata, minkä näköisiä revontulia tulee siitä, kun me nähdään, että auringon pinnalla tapahtuu iso massapurkaus, niin miten se vaikuttaa sitten maan magneettikenttään ja mitä me nähdään, niin juuri tämmöinen 2-3 päivän ennuste jollain tarkkuudella on mahdollinen, mutta voi sanoa, että melkein paras tapa havaita revontulia on se, että aina kun illalla menee ulos vaikka sitä koiraa pissattamaan, niin katsoo pohjoistaivaalle. Ja jos on selkeä ja siellä näkyy jotakin, niin silloin se on paras tapa löytää niitä revontulia. Mutta toki juuri tämä, että näitä netistä löytyy muitakin kuin tämä Ilmatieteen laitoksen ennuste ja näkee sitten myös tämän ionosfäärin aktiivisuuden tilaa, mutta se vaatii ehkä jo pikkasen enemmän harrastuneisuutta, mutta juuri se, että katsoo sinne pohjoistaivaalle aina kun on ulkona illalla, niin se on ehkä se paras tapa nähdä niitä revontulia. Tämä Ilmatieteen laitoksen avaruussääennuste löytyy osoitteesta ilmatieteenlaitos.fi/avaruussaa. Eli sieltä sitten vaan, jos revontulet kiinnostaa, niin kytikselle, sitä kannattaa seurata päivittäin, niin sitten pysyy kärryillä siitä, että milloin siellä mahdollisesti olisi tapahtumassa. Me lähdetään nyt katsomaan taivaalle ja palataan asiaan sitten lokakuussa. Erittäin hyviä, selkeitä, pimeitä öitä kaikille.